kirjailija Markus Leikolan mukaan ihmiset eivät halua palata aikaan ennen koronaa, sillä moni saattaa toivoa esimerkiksi etätöiden jatkuvan. Ja tästä on lisää nettisivuillamme. Ups, eikö siellä ollut vielä yhtä juttua? Nyt ryhdistäydy. No. Nyt mennään sun sääkalle. No, sääkartoilla on joka tapauksessa sateita aika hyvin luvassa. Siellä on 2 sadealuetta tällä hetkellä. 1 sadealue on Lapin yllä vähitellen heikkenemässä ja se antaa vielä 5 senttiä lunta tuonne Pohjois-Lappiin. Mutta toinen sadealue on sitten etelään saapumassa Venäjän puolta ja se on...